Että mä muistan, kun tanssista tulin kotiin, niin mä niin kuin mun äitille sanoin sitten, että nyt mä kyllä rehvasin elämäni miehen. Siis se oli aivan, ja näin siinä. Mutta tämmöinen reaktio oli niin kuin sillä lailla, kun ollaan oltu eka kerran niin kuin tansseissa rehvattuja. Ja sitten Etelä-Pohjanmaalta Ähtäristä tänne saapuu Kari Vähäkyttä. Siis Kari on ollut kuorossa ja on ollut solistitehtävissäkin. Sitten pistin paperit menemään ja tulikin tieto, että on hyväksytty Lapin rajavartiosta. Ja elokuun ensimmäinen päivä, Mairen nimipäivänä, niin ilmoittavuun pohjoisissa 68. Ja siellä sitten Reja-Jooseppi, Nuorkami, Utsjoille ja 77 kysäsin Ähtäristä vaimon kotipitäjästä varikolta töitä ja siellä olikin paikka, niin ihan sattumoisin näin yhtä äkkiä meistä tuli ähtäriläisiä ja tänne ollaan kotiuuttu hyvin. No milloin tämä karaoke sinun oikein kunnolla iski sitten? Laivareissulla, olisiko 6 vuotta sitten. Enkä ole koskaan lauleskellut julkisesti. No kyllähän sinä ujostutti, kun mä menin lauleskelemaan sinne lavalle sitten. Ja laulon siinä puolilaulua ja sitten pitelin mikrofonia hämilläni niin siinä sen välisoitoajan. Niin sitten yksi pohjalainen mies siinä, niin oli yleisövä siinä sitten kuuntelee sitä. Niin se kun se näki mun vähän hämmentyneen olon, niin kehu, että hyvin se menee, anna mennä vaan. Niin se oli semmoinen ensimmäinen rohkaisu, mitä minä olen saanut. Ja sitten kavereilta sain kuulla, ne ihmettelivät, että herran tähden, että sinäkö se lauleskelit. Ja ihan tämmöisestä näin sattumaoikusta se on lähtenyt. Ja nyt ihme juttu, niin ollaan tämmöisessä tilanteessa, että tuli menestystä tuolla sitten. Mä tiedän paikan salaisen, voit siellä välttää katseen. On SS malja tulinen, se on Hernandon salaisuus. Ole, oot siellä yksi varjo vain, soi aina helke kitarain. Ja viini aika riittää ain, se on Hernandon salaisuus, ole. No, minun mielestä hänellä on semmoinen tosi pehmeä ja semmoinen, niin kuin semmoinen tunneääni, että siihen tulee sitä tunnetta, että se ei ole vaan sitä tällaista yhtä pötköä. Että kuoronjohtaja aina painottaa, että se pitää tulla sieltä tältä pohjasta se ääni, eikä mistään tästä kurkusta tai rinnasta. Että niin mä en ole ollut kuorossakaan, kun olisiko ollut 8 vuotta. Että ja sitten kun hän on tehnyt vuorotyötä niin kuin koko elämänsä, niin ei siinä sitten tällaisia harrastuksia, kun on ollut tosi yövuorot ja päivävuorot. Niin Minkälainen on tuommoinen kuorokokemus olla porukassa mukana? No se on kyllä hieno homma. Minäkin aluksi vähän ujostelin, kun tämmöinen tavallinen kaveri ja siellä on, sanotaan nyt, että on hyvinkin koulutettua porukkaa mukana ja muuta. Mä ajattelin, että mitenhän sinne soveltuu, mutta ihan huippuporukkaa. Kyllä siellä ei ole sen kummempi kuka siellä on mukana, että siellä juttu lentää ja sitten lauletaan, niin lauletaan tosissaan. Hyvä. Se on hieno homma. Hyvältä. Niin, kovaakin tarvittaessa, mutta on meillä semmoinen pomo, että se kyllä puottaa maanpinnalle, jos sillä alkaa itseään tuomaan esille. Niin. Ja kerrotaan asioita ja eletään mukana, kun niitä tahtoo sitten vanhemmasta päästä, niin nytkin on menehtynyt kavereita, niin siellä pysyy semmoinen maanläheisyys kyllä, että niin syventää niin kuin elämistä aika lailla. No kyllä täytyy sanoa, että niin vaimo on yksi hyvä kuuntelija, sillä on tarkka korva ja olisi hyvä laulaja itsekin, mutta ei se ilikin laulaa. Niin. Tosi jännää näissä, niin kuin näissä nyt oli näissä piirikilpailussakin, niin Kurikassakin kun oltiin, niin
mä sanoin, että kun kotiin tultiin, niin heti niin kuin kauhean työpäivä olisi tehnyt, kun piti jännittää siellä. Finaalihan oli, se oli jännittävää sinne, kun meni ja kumarti ja alako, sitten kuuli taustan, kun alkoi soimaan. Silloin jo natsasi sitä hyvää, nyt on korkeus on hyvä ja sitten kun alkoi laulamaan, niin tunsi, että äänikin tulee, niin siitä lähti ja sitten kun yleisö huomasi, että ne alkoi kuuntelee herkällä korvalla sitä ja ilmeitä, mitä ne kerkisi katsoa ja vaimoa katsoa. Mulle on se ollut semmoinen merkki, että mä Maire kasvosta näen sitten, että miltä he tuntuu ja mä näin, että siellä ei ollut ihan myrtynyt ilme, että nyt annetaan tulla vaan. Että kuinka paljon sinä olet osallistunut tämmöisen karaoke-kilpailuihin? En minä ole kyllä ollut näissä pahemmin. Että ja kunnia hieno homma, niin kyllä minä arvostan ja pytty on tuolla piirongin päällä, niin kunnia paikalla. Että tosi paljon arvostan. Pitää mainita, paikallinen lehti vielä julkaisi siitä miksi jutun, niin minulla paperissa lukee, että hänellä on todella hyvä lauma. Mukavia kavereita, niin niillä on sitten isot ne jututkin, niin siellä kuuluu joskus isolla äänelläkin huutoja tulla kylällä. Että no minkälaisia? Karaoke kuningas ja että siellähän se karaoke kuningas menee, niin tämmöisiä, ne on semmoisia kaverihuutoja, että jos tietäisit sen, mitä aikaan saa, kun vartalosi mua koskettaa, kuin kieli herkkä jään, mä värähtelemään, näin soittanut ei ole yksikään. Soita hiljaa kitaraa ja tämmönen, niin kyllä siinä kuitenkin on semmoista kaihoa mukana. Ja on ollut puhetta, että sitä en oli se työ vaan, mistä puhuttiin ja muuta. Että siinä paljon keritty niin rakkauksista loruutella. Se on ruvennut vaan sieltä purkaantumaan esille se tunteetkin, että niitä pystytään julkisesti näyttämään. Että se on muutos tapahtunut. Soitan hiljaa mun kitaraani, että kuule kuinka vastaan sävelin. Katsopas, tässä on hyvä mainos, että kun on Tango kuningas Risto Nevala ja sitten viikon päästä on väri vähäkyttä, että aika hyvin. Näin aikoina.